No niin, se olisi jo 14. päivä joulukuuta ja täällä avataan taas yksi keissi. Se on mutta tasa 10 päivää joulupukkiin. Jep, nyt voi aloittaa lähtölaskennan kympistä. Ai että. Kyllä Oh. on kyllä nopeasti mennyt aika tässä näin. Jep. Toivottavasti joulupukki toisi jonkun 100 lahjaa. Jep. Mulla täällä Tai nyt puukon. Jep, puukko. Täällä on nyt muutamia keissejä, mutta tänään me lähdetään avaamaan tämmönen Prisma 2. Prisma 2, mitä kaikkea? Täällä on. Joo, Player 2. Joo. Mikä se AK? Pinkki AK, mikä siellä oli? Tää Phantom Disruptor. Se on siis sitten näköinen kyllä. Ihan Sä et ok. tykkää. Ei mä nyt oikein tiedä. Joo. Ja sitten täällä olisi Bullet Queen. Tää on Mä kyllä vähän- saakeli klokkiskini. Ja Vähän häiritsee, mutta- kun tossa on vaan mustaa. Ei mitään. Niin. Jep, ei vähän niinku tehty loppuun, mä veikkaan, että eikä tälläkään hirveästi arvoa. Ei varmaan, mutta no, lähdetään se puukko sieltä hakemaan. Joo, nyt olis aika. Nyt ois aika. Sinistä on tullut pelkästään, niin nyt se puukko. Kavaa, klikkaa se opening to keep ja nytten. Jotain hyvää, kavaa pelkkää sinistä. Liila ja kauhe. No. Ja se AVP sinisistä kapillari. pitää valita, niin tää on ehkä niinku hienoimman näköinen näistä. Taas field tested. Ei saa. Varmaan joka skin on ollut field tested. No, sieltä tuli taas sinistä. Mutta eikä se nyt oo perus sanoa tähän, että joo, ehkä sitten jos kerralla. Jep. Ensi luukossa paremmin taas sitten. Ei varmaan tulles parempi. Ei kannata edes avata. No, Ei kyllä kannata nyt loppuun avata. asti. Joo, ei toi oli vähän. Joo, mutta ei siinä. Hyvää jouluodotusta, tontut siellä kattelee jo, niin olkaahan kiltisti. Jep. Ja eipä siinä muuta kuin nähdään ensi luukussa. Nähdään taas. Hei hei. Moro.